Tämä nimi Imatra on tosiaan mielenkiintoinen, koska se on myös täysin venäläinen nimi. Kaikki muutkin kolmetavuiset A-loppuiset nimiä, niin kuin Natasha, Maria, Tatjana, Imatra. Ja Venäjällä on myös tämä oma Imatra-legenda-kulttuuri, eli tämmöistä naisesta, mikä tulee Imatralle päättämään päivänsä. Meidän suurin sesonki oli 1890-luvulla, kun tuli rautatie meille. Ja silloin tuli sellainen muoti Pietarin yliopistossa, kun tänne pääsi junalla, että tänne mennään lämpimässä junassa tuonne Imatran rautatieasemalle ja sitten pääsee Vossika-kyydillä Imatran sillalle ja sitten voi sitten mennä koskeen. Eli tuli tämmöinen yliopisto nuoressa Pietarissa nuorilla tuli tämmöinen muoti hypätä Imatraan ja syntyi sitten tämmöinen suuri määrä Imatran legendoja, taidetta, runoja, kirjallisuutta ja vähän muutakin. Joo, moni vertaa tätä Melukylään Niskalampeen, että on tämmöistä idyllistä. Ja Imatran kaupungin osat kyllä on todella voimakkaasti toisistaan poikkeavia. Tullaan maneesille. Eli tää on 100 vuotta sitten tehty hevosmaneesi tähän ja meillä oli pesistadion tässä aikoinaan, mutta ei ole enää pesistä tässä. Se on siirtyi kaksi tuonne Linnalaan eli Mansikkalaan, sitten siirtyi sieltä Ukoskaan eli Ukonlinnan pesäpallostadionille. Mutta oikealla tässä edelleenkin niin on hevostallit.